tulee yksi nollasuoritus siihen, niin siitä ne äkkiä häviävät. Ja näin on saatu sitten kierros täyteen ja Bruno Sennalle lähtee siitä kello käyntiin. Ykkössekkarin pohja on 28.6. Sillan ylitystä ja sen alle 28.8 parikymmenestä jäi tuosta sektorin pohjaajasta, joka on Vitali Petrovin nimissä, eli sinne nyt ei sinänsä ole väliä Pantanon kanssa. Tässä nyt tällä hetkellä ajetaan kilpaa Pantano di Grassi Kobayashi, siinä on tuo kolmen kärki, mutta kukaan ei vielä ole tuosta linjan yli käytännössä ehtinytkään. Ja kaikilla käytössä sama rengas se on, eli Bridgestonein tuo mediumirengas ja slicksit tosiaan GP2:ssa siis alla. Ja slicksiten kai sinne tietysti Formula 1:ssäkin ollaan takaisin siirtymässä ensi kaudella. 1.47.360 on tällä hetkellä paaluaika. Se pitäisi Sennan pystyä rikkomaan. 1.47.360. Se ei ihan riitä, mutta se riittää kakkoseksi. Pantano Senna, di Grassi Kobayashi.